Ei, Lil Helari täällä. Tänään tunkiessani tamponeen ja perseeseen ajattelin, että kuinka kohan monta sormea sinne mahtuisi. Lopputulokseksi tuli 10. Joten tänään me luetellaan 10 lyyristä mestariteosta. Numero 1. Vuonna 2008 Ella ja Aleksi julkaisivat platinaa myyneen mestariteoksensa Kakkaa lumella, joka puhuu puolestaan lyriikoilla kuten Meillä on kotona pöntössä vettä, sinne kun ponnistaa, ai että. Ja siitä se hätä kovinkin lakkaa, mä en kun laskee tuoretta kakkaa. Numero 2. Smurfit sukka irti on parodia Cheekin sokka irti kappaleesta. Kerrankin voi sanoa, että parodia on parempi kuin alkuperäinen. Smurfit sokka irti kertoo Pappa Smurfin taistelusta heroiiniaddiktion kanssa. Pappa Smurfin elämä päättyy traagisesti 27. päivä marraskuuta 2009 Pappa Smurfin tekemään itsemurhaan räjäyttämällä itsensä Smurfikylän torilla sukkaan kärityllä käsikranaatilla ja viedessään mukanaan 20 sivullista. Numero 3. Markus ja Marttianus, sähköinen, feat. Katastrofimies. Markuksen ja Marttianuksen hittibiisi vuodelta 2015 varoittaa analiseksin vaaroista. Lyriikoilla kuten Munareijäs Akka sanoo, että kakka tuli. Ietön klassikko. Numero 4. Avalon Rap on Naattorin julkaisema hittisingle Käsienpesun tärkeydestä. Musiikkivideon budjetin arvioidaan olleen lähemmäksi 10 miljoonaa euroa. Ja musiikkivideo on voittanut monia palkintoja. Eikä ihme, sillä Avalon Rapin musiikkivideon on tehnyt Nexus King, joka muun muassa työskenteli Avatarin spesiaaliefektien kanssa. Avalon Rap-lyriikat ovat myös musiikkivideon tasolla. Lauseet kuten käsienpesu on tärkeä juttu, oli käsissä sitten iso tai pienikin suttu, ja käsillä sä joskus nenäskin kaivat, siitä ne syntyy ne flunssa vaiva, kertovat biisin laadusta. Numero 5. Muikun Suomi 100 päivänä tekemä coveri maamelaulusta vie kuuntelet suoraan sairaalaan terykalvojen puhjatessa. Kun kaatti vuotaa pohjoinen, maakallisiin! Muikun maamelaulu on tähän mennessä aiheuttanut 277 kuuroutumista ja 7 kuolemaa. Numero 6. Kaikkien lapsuuden suosikki Maalaispoika on kertoo Antti Veikko Ilmari Pikkuorava Siltavuoren, joka on paremmin tunnettu nimellä Jammuseta, matkasta Turun Turri tapaamiseen. Matkalla Jammu pysähtyy rannalle vilvoittelemaan. Rannalla Jammu houkutteli 28-vuotiaista tyttöä puuseen ja raiskasi heidät brutaalisti. 7. Suomi 100 Rap on Kimppisten koulun 4 ja 6 musiikkiluokkalaisten tekemä hittisingle. Suomi 100 Rap kertoo Suomen maassa vallitsevasta Venäjän sensuurista sanoilla kuten Suomi ja Ruotsi on Suomessa kielletty. Suomessa myös tieto on kielletty, joita kuvaillaan sanoilla me jaksetaan koulussa 2 tuntia viikossa. Räppäri sekä taustatanssijat teloitettiin 20.11.2017. 7. MCK Kuuma Mimmi kertoo Kallen vaikeasta elämästä. MCK esiintyi Nelosen ohjelmassa Boosteri, jonka jälkeen häntä ruvettiin voimakkaasti koulukiusaamaan. MCK vaipui syvään masennukseen ja 9.7.2008 MCK tappoi ja raiskasi 8 lehmää. MCK, mä rakastan sua, please hyväksy mun IG-seuraspyyntö. Numero 8. Antti Tuisku on kieltämättä lyyrinen nero. Ja mikäpä tukisi Antti Tuiskun artistista taitoa paremmin kuin minionit. Nämä keltaiset pallerot ovat alun perin syöniiditablettipurkkien kyljestä. Syöniidi tappaa nopeasti kuin salama. Ja me löydämme uuden maan. Satta salama. Ja numero 10 on...